Joo. Pidin tossa nopea ruokatauon. Jaksaa jonkun aikaa vielä. Tutuilla kulmilla. Mitä tuolle tapahtuu? Okei. Okay. Aha. Vittu kaikki tullaan niinku. Kaikki mahdollista. Voi hemmotiitti. Kaikki. They're scanning for me. Sieltä kainen. Stop blowing. Luo muuten huomaa. Tää ne oja oleskelee tuolla. Thank you.
Tää on hyvä tykki. Metal flowers. Well, why not? Viis vielä. Aika paljon. Näkymä. Hunger for answers, as do I. But first, a focused network must be crashed. The Eclipse has agents at Sunfall. If they see you, you jeopardize everything we've worked towards. We? That we've worked towards? You have been warned. Well, that's certainly ominous. Ai täälläkö? Quick way down. Niin tuone. Just stay out of their way for now. Yeah, I'm... Armutte. Every vantage a story. Mikä tuo on ollut? On se vähän muuttunut. Ihan paskana. Grappling a bit. Mites täällä on näin paljon? Haluaisin vain nuotiolle. Dropped it! Gosh, I'm over.
perse. Painu vittuhun nyt siitä! That'll help. Koneita kaikkialla. Talloja. Kyllä. Onks tää on puski? Hirveesti. Aamulla 5. Miten se vittu näet? Saatanko kysyä?
tasty. Sugar. There's two of them. Siellähän se on. Pitää menee. Hidasta kipitystä. Easier when I was a kid. Olemme korkealla täällä. Banuk. Oh.
I'm picking up another signal. The tall neck that's sending the signal. Możeba, jo. Mites mä pääsen sun kaulaan? Voisin olettaa tos. Signals around here somewhere. Low and quiet, does it? Ei tästä pääse. Kuka on se tuota sitten? Tänne piilu. Ei pääse.
Hirveä märrä. Täältä jostain. Mistähän tuonne? No, pitää nää varma pitää hoidella, kun ei nää. Mitä? Muti häpet. Kato. Muutakin siellä. Mikä nyt vittu? Kyllä mä saatan isompien päällä vittu. Pienempiä tarvitsee just. Oh.
lisännyt. Kamera. Se on täältä pakosta oltu. Onks tästä ylös? Uisko on se mahdollista. Tosta varmaan ehkä ylätty. I think I can leap onto the tall neck from here. Enkerin. Voi mitä kauheeta. Joo, tää pitäis riittää. No sitten se oottelu. Ihan pieni hetki. Mä en tiedä, olisiko tostakin ylettänyt. Mut tuolla taas on koneet mekin, että tuonne mennään.
Hidasta potisten kävelyä. Hui saatana. Otti se kiinni. Tää on vähän erilainen. Tääkin kiivetään vähän eri lailla. Kun näitä pitkä kauloja on monta erilaista, kun näillä kartoitetaan tuota aluetta. Tuomalla. Sitten viimeinen kirahvi. Nyt on kaikki. Kaikki pitkäkaalat murrettu. Noni. Naisuu. Luojan perä. Tuolla ei ole käyty. Turmeltunut alue. Nyt sitten tota lähimpää. Olla tässä. Tässä! Hei! Mennä tuolla. Tää tuonne. Kumpi? Tänne. Tuo hyvä. Käydään savettamassa ja lopetellaan. Mä oon tässä 6,5 tuntia. Oikeastaan 7,5 tuntia pelattu. Mulla oli se tauko. Thank you.
ainakin koneita aika paljon. Tällä alueella. Joo. Aa, sulla jää rusko selkä. Okei. Okay. Miksi se ei ole avannut tuota tulikynttä? Pitääkö se normaalisti nähdä? Eikä pelkästään sen tehtävän kautta. Joo. Kuusku tävis. Perkele. Ja muutama tunteroinen mennyt. Vielä ei voi päivittää. Joo. Jätetään tähän. Kiitoksia kaikille. Jatkellaan huomenna päätarinaa eteenpäin ja mahdollisesti tehdä muutakin tossa. Aani kerätään noin. Näkymät ja mitkä? Kukat ja kupit. Kerätään ne kaikki. Ota, minne asti päästä. Jes, mutta ei kuva. Hyviä yötä. Moi moi!